Niin, ja hyvää ystävänpäivää kaikille tähän heti alkuun. Minä lähden kertomaan vähän niin erikoisemmasta tapauksesta. Mä sanottaa tähän ennen sitä, niin nyt kun tietyn väliajon, niin jotkut kyselivät, että miksi sinä et tietty sitä, ja miksi sinä et tietty tätä, ja miksi sinä et tietty semmoisia videota kuin ennen, ja ennen oli sitä, ja ennen oli tätä, ja ennen syöttiin sitä, ja ennen syöttiin tätä, niin nämä videothan on suurimmassa osassa sitä, että minä kuvailen arkeen omaa kuulumisia, ja näin poispäin, että ei nämä tästä niin kuin muutu tämän kummemmassa, että chilit, kaikki niin kuin ne chili-hommat ja ne on nähty jo ja elämäntilanne on muuttunutkin siinä vuoden aikana niin paljon, on tullut urheilut mukaan. Minähän on taas ADHD-kaveri, mutta se urheiluhan tasapainottaa minua aika paljon. Että ennen minä pärisin tuolla pihalla, mutta ennen en pärise. Että en minä ruppe niin kuin tekemällä näitä tekemään, että minä nyt otan sen kameran ja sanon, että vittu, minä olen Julius Jupiter. Jos sitä ei tule sitä persoonata sille, että minä olen Julius Jupiter, niin vittu, silloin minä en ole Julius Jupiter. Että omilla ehollani tien tätä ja tien mitä tien. Ja minähän en hae tällä mitään niin kuin, tilaajia ennen, että minähän olen sen tavoittanut jo aikaa sitten, että paljonko minä hajin alun perin hakemaan 500 katsojia, että jos niille tekisi videota. No nyt se on mennyt vähän yli kyllä. Yli sen tavoitteen, että en minä hae tällä ennen mitään katsojia. Ja, että ne kahtoo, jotka kahtoo. Ja jos ei kiinnosta, niin siellähän on yli 600 blogikanavata, että sieltä kahtelemaan tai sitten voi katsoa salattuja eläimiä. Että näin se vaan on. Mutta mennäpä nyt siihen asiaan, niin mulla on tässä, minähän Facebookiin on tästä kirjoittanut jo tuonne pottukoren, niin 8 kuukautta on sama henkilö laitellut mulle viestiä niin kuin tuolla netissä, ja minähän luulin alussa, että se on ihan tää trolli. Minähän en niille vastaa ikinä mitään, mullehan tullut vaikka minkälaista viestiä, niin minä niitä vastaan, että ne mennään toista korvasta sisään ja toista ulos, ja tullo tappouhkaksi ja tullo vaikka mitä, enkä minä niitä mietikään sen enempää ja yleensä. Ja tämä henkilö alkoi viestissä niin lässyttämään minun isästä kaikki, niin sitten minä rupesin miettimään, että hetkinen nyt. Ja tämä on pakko, että tässä on mitään muuta mahdollista, tämä on joko sukulainen tai joku, että jos se minun isän tietää, niin se on sukulainen silloin. Näistä soitin äitimuurille ja minä sanon tämä henkilö, sanon sen nimen huviksi, kun se kirjoittaa aina niin tietyllä nimellä. Tuollakin, kun se on YouTubessa, niin sillä on ihan oma oikea nimi siinä. Jota minä luulin, että se on tekaastun nimi, joku trolliteini siellä ja tekaasun jonkun nimeä ja näin. Niin. Äitimuori sanoi, että se on sinun isäsi, niin ryyppykaveri. No sitä mitä vittua. Ja äiti sanoi, että joo, että se on taas alkoholisti se ukko. Varmaan vielä 60 vähintään, saattaa olla vieläkin 60. Ukko, että alkoholisti ukko. Minä mietin, että ei vittu voi olla. Minä sitä, onko nää, että omalla nimelläkö se vittu kirjoittanut. Ja kyllä, se on sen niminen. Ja sitten minä vähän kuvailin vielä sitä näköä, että minkälainen. Sitten minä kuvailin vielä se, kun minä katsoin sitä Facebookista etisen ja kuvailin se ukon ulkonäköä näin, että kyllä se on sama ukko ja asun paikkakin on sama, mikä luki sinne, niin minä sitten, no voi vittu. Niin niin kun tämä ukko on ollut minun isän kanssa juomassa ja minun isä on maininnut sille, että pissi maininnut, että minä teen videota, hänen poikansa tekee videota. Ja se on tosi, ja se on joku ärsyttävä kyrpä se ukko, että se isä on nakannut pihalle se. No ollut kuviin, niin se on nakannut pihalle se ukon siltä. Ja minä en tiedä, että onko se ottanut siitä nokkisa, mutta se on sitten siitä lähti, onko siitä nyt 8 kuukautta, milloin se on tapahtunut, silloin todennäköisesti, niin siitä lähti, se on laatellut mulle erinäisiä viestejä. Ja siinä se on uhannut tappo Bruunot, se on uhannut tappo minut, jengin kanssa tulla tänne. Minä sitten mietin, että
Minä sitten miettinyt tuosta minkä jengin, pulijengin kanssa, kun se on tulossa tänne. Ja ensimmäisenä mulle tuli toki mieleen, että nyt kun minä tiedän, kuka mulla on 8 kuukautta kirjoitellut, minä tiedän sen asuupaikan, minä tiedän sen nuoman, niin minä menen voi ja väestää vittu tää sijaa turpaa, vastapallo. Se oli niin kuin ensimmäinen ajatus. Mutta sitten minä rupesin ajattelemaan tuosta, että minkä takia minä rupean likkomaan käsiini tuomossa. Koska minähän sinä istun käräillä sitten. Sitten jos minä tuommoista puliukkoa turppaan lyö, niin se on 100% varma, että minä istun siellä käräjäsalissa. Ja pitäisikö minun laittaa vaikka kotisivulle sen Facebook-profiilit julkises, nuomon näin ja näin, niin pitäisikö se niin kuin antaa tavallaan niin kuin nyt sille sitä ommoa liäkettä. Kun se on itse lässytellyt mulle tuossa 8 kuukautta niitä viestejä laatellut erinäköisiä eri nimiä. Ja se on uskomatonta, että mitenkä noin vanha ukko osso olisi vittu noin käätteen. Niin se tekee aina, minä olen pannennut sen varmaan YouTubesta niin 10 kertaa, se tekee aina uuden nimimerkin. Ja se on aina omalla nimellä ja se pikkusen muuttaa sitä vasta nimeä. Pitäisikö se antaa nyt vaan maistoa ommoa liäkettä. Hyvä julkisessa kaikki sen pituun nämä profiilit ja nuo. Kyllä minä luulen, että kyllä sille popsille muutama viesti tullakin. Kyllä minä luulen, että sille saattaa sitten, sillähän se saa sitten niitä puhekavereita, saa keskustella niihin kanssa. Että. Mutta kertokaapa mielipiteet, että mitä mieltä ottaa tämmöisestä.